No niin, Halloween tulee ja lunta on luvassa ehkä eteläänkin, mutta ilmastonmuutos etenee. Tiedättekö mistä sen tietää? No tietysti siitä, että jääkarhua ei meinaa löytyä mistään, ei vaikka sen nimi olisi New Polar Bear. Keskusrikospoliisille on tietysti syytä nostaa hattua siitä, että se on aika nopeasti selvitellyt tätä Suomen ja Viron välisen kaasuputken rikkoutumista ja enää pitäisi löytää tämän Polar Bearin kippari kuulusteluun, mutta sen jälkeen homma etenee kuin höyrylaiva. Nimittäin vakuutukset on tietysti maailman merillä kunnossa ja se muutaman millin laskun voi sitten viime kädessä lähettää Lloydsin jälleenvakuutusmarkkinoille Lontooseen. Meri on musta ja aallot rantaan lyö sinua ja laivaa etsin joka yö. Merestä tuli mieleen, että näyttää tämä hallitus ainakin yhden meritaistelun jo voittaneen, kun maa- ja metsätalousministeri, tai tässä tapauksessa pikemminkin kalastusministeri Sari Essayah marssi Brysselistä voittokaulassa. Silakan pyynti Itämerellä jatkuu. Tämä voittohan oli sikäli mielenkiintoinen, että kalastajatkin sitä kiittelevät, että kiintiöitä leikataan vain tuommoiset vaatimattomat muutama 10%, ja nyt Essayahilta pyydetään jo konsulttiapua, nimittäin ainakin sosiaali- ja terveysministeriössä ja vähän valtiovarainministeriössäkin ollaan kiinnostuneita siitä, että miten sotesta voisi leikata 30% niin, että potilaat tai nykykielellä asiakkaat kiittävät operaatiota onnistuneeksi. No, vihreillä taas on leikkausaikeita tai pikemminkin veronkorotusaikeita eläkkeiden suhteen. Ja pakko kyllä myöntää, että kun luin, että hyvätuloisten eläkkeitä halutaan verottaa ja tuo raja oli 13 500 €, niin luulin, että se on kuukaudessa, mutta se olikin vuodessa ja siitähän tulee niin, että hyvätuloisen eläkeläisten raja on sitten 1 125 € kuussa. Että miten se vanha iskulause nyt muotoituikaan, mummosi ei taida sittenkään äänestää vihreitä. Alexander Stubbista tulee viikonvaihteessa ihan virallisestikin kokoomuksen presidenttiehdokas ja sen jälkeen kisaan odotellaan oikeastaan enää marraskuun puolivälin jälkeen SDP Jutta Urpilaista ja kattaus alkaa olla valmis, mutta toimii se herra hissi muutenkin kokoomuksessa, nimittäin Timo Jaatisesta tuli kesäkuussa työ- ja elinkeinoministeriön valtiosihteeri ja nyt hänestä puuhataan jo kansliapäällikköä, että muutamassa kuukaudessa sihteeristä päälliköksi. Enää pitäisi tietysti tietää, että kumpi on isompi herra, sihteeri valtiossa vai päällikkö kansliassa, sitä onkin syytä pohtia. Espoosta taas tuli Suomen 5. ratikkakaupunki, mutta hiukan Espoossa soi blues, koska tämän ratikkalinjan nimeksi on, käytetään myös nimeä Jokerilinja, ei nyt sentään ihan IFK-linja, mutta kyllä se nyt oman espoolaisen nimen tarvitsisi. Ja Korkki TV ehdottaa tälle kirskuvalle ja vinkuvalle ratikalle nimeksi Hongan kolistaja. Muistakaahan käännellä kelloa viikon vaihteessa ja sehän meni niin, että aina kesää kohti. Hetki lyö, viime hetki lyö, kukaan aikaisin.